Huhhuh. Kiitti. Helpottaaksi jo? Joo. Alkaa Ruotsin laiva keikkua. Sä oot kyllä tyhmä. Mitä mä aina unohdan, miten helvetin hyvä näköinen sä oot. Anna, kun mä vähän täältä. Hei, älä. Älä! Mitä sä naurat siinä? Naurat sä mulle siinä? Ei. Sori. Sare. Teit sä lapsille sen iltapalan? Lapasille. En tehnyt. No voi nyt helvetti sun kanssa, kusta housussa. Ei oo kusta, se on kaljaa! Ei minne sä mene. Älä mene. Äiti täällä vähän kaatuilee. Miksi niiden pitää käyttäytyä noin?